Tervehdys taas, rakkaat keskiympyrän katselijat ja kuuntelijat. Tervetuloa uusimman jakson pariin. Ja tällä kertaa puhutaankin paljon Knistanista, josta meillä on kaksi vierasta tämän kertaisessa jaksossa. Ensin otetaan Knistanin HJK:sta siirtynyt Jukka Raitala linjoille ja sen jälkeen sitten Knistan Oy:n hallituksen puheenjohtaja Antti Uusitalo tulee kertomaan meille suunnitelmista, miten Knistania viedään eteenpäin ja miten tuota Oulunkylän urheilupuistoa ja Musta-Pekka Areenaa aiotaan kehittää. Mutta nyt ensin siis Jukka Raitala vieraaksi, joka kaksi edellistä kautta pelasi HJK:ssa. HJK:ssa hänelle ei kuitenkaan enää jatkosopimusta tarjottu. Pelihalu ja nälkää Jukka Raitalalla kuitenkin vielä riittää ja sen vuoksi mies jatkaa peliuraansa Veikkausliigassa ja toisessa helsinkiläisjoukkueessa, nousijajoukkue Knistanissa. Jukka Raitala, hei, iso kiitos ensinnäkin, että pääsit keskiympyrän vieraaksi. Hieno nähdä ja hieno tavata. Kiitos Ville paljon kutsusta. Ilo oli tulla mukaan ja sen verran, että eilen kuuntelin ton kollega Joken Spotifysta Joken jakson. Ne on kyllä kivaa kuunneltavaa ja fiksu kaveri. Kyllä. Joo, kiva jos kuuntelit ja kiva jos maistui. Mitä sulle kuuluu? Hei, nyt on pre-seasoni pyörähtänyt käyntiin, Suomen pitkä synkkä pre-seasoni. Ja säkin oot ollut nyt tässä käsittääkseni pari viikkoa Knistanin mukana, niin miltä on meno maistunut? Kiitos kysymästä. Maistunut hyvältä. On ihan napakka alku ollut kyllä ihan, että on lähdetty tosissaan tekemään hommia ihan ekasta päivästä lähtien. Että onhan se, niin kuin sanoit, Suomen pre-seasoni on aika pitkä, mutta ihan hyvältä on maistunut jo tietysti uutena pelaajana. On tässä muutama joukkue ura-ajalla tullut kierrettyä ja aina se vie tietynlaisen energian, että tutustuu uusiin ihmisiin ja näin, mutta on ollut kyllä kiva liittyä Knistanin joukkueeseen ja hyvä oloinen porukka. Vielä on tietysti tutustumisvaihe menossa ja tutustutaan kaikki toisiimme vielä paremmin, mutta ensivaikutelma on ihan erittäin hyvä. Tosiaan kun sä oot kiertänyt ympäri maailmaa eri seuroissa ja nähnyt hyvinkin erilaisia pre-seasoneita varmasti, ja tää Suomen pre-season, se taitaa olla niinku sieltä pisimmästä päästä, mitä tolleen niinku henkilökohtaisesti sä niinku otat huomioon tai pitää ottaa huomioon, että nyt kun tää ei ole tämmönen niinku 4 viikon semmonen tehopuristus, vaan tää on enemmän tämmönen niinku pidempi setti? Erittäin hyvä kysymys. Kyllä mä luulen, että se lähtee niin tietysti itselläni on se perusasia se, että mä pysyn kunnossa. Et se tietysti tämän ikäisenä huomaa, että on löytynyt ne omat rutiinit, ne omat toimintatavat, että se keho voi mahdollisimman hyvin ja käytän siihen entistä enemmän aikaa, koska on tietysti tosi kiitollinen, että vielä vaikka 35, tänä vuonna 36 on vielä tosi nuori pelaaja tietysti, mutta se niinku paljon tietysti niinku vie aikaa ja eforttia se, että keskityn siihen, että pysyn kunnossa, ja se on kuitenkin pitkä 3 kuukauden harjoitusjakso on pitkä jakso, mutta se on tärkeää pysyä siinä koko ajan rytmissä mukana se on ehkä se niinku se isoin ja tietysti koko ajan nytkin kun kohta alkaa liigakappi, niin se on taas vähän kilpailuisempaa peliä meille ja se taas luo vähän niin kuin ekstra boostia tuohon helmimaaliskuulle ja niitä pelejä odotellessa. Kyllä. Joo, ehdottomasti haluan tarttua millä tavalla olette valmistautumassa kauteen ja millä ajatuksilla lähdette. Ja nyt niin kuin sanoit, niin liigakappikin alkaa tässä, mutta jos katsotaan vähän taaksepäin No, säkin tiedät, että tämä kuuma peruna tässä ja iso keskustelu on ollut tietysti tämä sun siirto, tai ei voi sanoa siirrosta, vaan tavallaan niin kuin sopimus loppu HJK:ssa ja nyt Knistanissa pelit jatkuu, mutta tosiaan se HJK on se ajan loppu, niin kuin ollaan tästä lehdistäkin saatu lukea, niin se ei varmaan mennyt sillä tavalla, miten sä olisit itse se halunnut. Sitä on niin kuin tosi vaikea tavallaan, mä mietin niin kuin viime kautta, tai mä olin nyt 2 kautta HJK:ssa,
oltiin tosi menestyksellisiä ne vuodet ja on tosi kiitollinen siitä menestyksestä, 2 Suomen mestaruutta ja 2 europelipaikkaa ja sain paljon peliaikaa, sain paljon vastuuta, onnistui mielestäni hyvin ja on niistä äärimmäisen kiitollinen. Tietysti jos miettii vaikka viime kautta, niin sen kauden aikana, niin kuin sen hetkisillä tiedoilla ja taidoilla, niin totta kai olisin mielelläni jatkanut HJK:ssa. Koin, että saan vastuuta ja koin arvostusta joukkueen sisällä ja fanien keskuudessa ja kaikki oli kuitenkin tosi hyvin. Tietysti se, että no, mun ehkä annettiin ymmärtää vähän eri tavalla, mikä se lopputulema loppupeleissä oli, mutta sitten taas kun mä mietin tätä nykypäivää, niin mä oon Kristianin pelaaja, mut otettu tosi hyvin vastaan, mut haluttiin Kristianiin, mulla saatiin luotua semmoinen olo, että mut halutaan ja mun kokemuksesta ollaan kiinnostuneita ja mulle osoitettiin myös mentorointimahdollisuutta, joka on mulle tosi, tosi merkityksellistä, että siitä on myös tietysti Kristianille ja erityisesti niin kuin Jarkko Jokirannalle kiitollinen, että hän alkujaan ehdotti mulle tämmöistä mahdollisuutta. Että totta kai mulla on ollut selkeä, että mä oon puhunut siitä tosi avoimesti, että mä haluan pelata ja mun kroppa voi hyvin ja mieli voi hyvin, eikä niin kuin mitään ongelmaa, että ehdottomasti haluan vielä pelaa niin korkealla tasolla kuin mahdollista ja kunnianhimo löytyy kyllä, mutta tietysti tällä hetkellä on tosi onnellinen Kristianissa, niin kuin sanoin, ja koen, että mua arvostetaan siellä, mut haluttiin sinne, niin en voi missään edes valittaa, että on tosi onnellinen ja kiitollinen Kristianille tästä mahdollisuudesta. Kyllä. Mä muistelen, että silloin ensimmäisen kerran, kun laitoin sulle viestiä ja pyysin sua ohjelmaan mukaan, niin silloin oli tosiaan jo tiedossa se, että sä et HJK:ssa jatka. Silloin oli tulossa vielä se viimeinen konferenssiliigan lohkovaiheen ottelu Kreikassa, missä sä et ollut sit lopulta mukana. Mikä oli tavallaan niinku sen, mikä oli se lopullinen syy? Mä tiesin, että se oli jo ilmoitettu, että sä et jatka seurassa, mutta oliko se sun oma päätös vai tuliko se muualta, että sua ei oteta sinne mukaan? Ihan kiva, kun kysyt tuosta. Siis se ei ollut millään tavalla liittynyt HJK:hon tai niihin peleihin tai mun siirtoon Kristianiin, että se on ollut mun täysin henkilökohtaiseen elämään liittyvä asia, joka ei ole niin kuin, ei kuulu tähän ohjelmaan, että sillä ei ole mitään tekemistä niin kuin seuran HJK:n kanssa tai Kristianin kanssa. Että se oli ihan täysin mun oma päätös ja sillä selvä. Kyllä. No mutta silläkin asialla on spekuloitu, niin hyvä, että... Joo, ei siis. Kyllä. Nyt tuli varmaan selvyyttä sitten siihen. Kyllä, ihan varmasti. Sen kysyn vielä tosta HJK, tosta ajasta tai siitä lopusta, niin annettiinko sulle jossain vaiheessa jotain selkeitä syytä, että minkä takia sulle ei enää HJK:ssa ole käyttöä? Mä tiedän, että on spekuloitu muun muassa niin kuin sillä, että on sanottu, että sä oot vahvasti, niin kuin, sä oot iso persoona kopissa tietenkin, johtaja siellä, ja sä oot ajanut myös pelaajien etuja, niin onko nämä sitten, niin kuin, onko koettu, että ne edut on jotenkin, pelaajien etu on ollut ristiriidassa sitten esimerkiksi HJK niin kuin urheilujohdon etujen kanssa? Sä ehkä kysyt vääriltä ihmisiltä tämmöisen kysymyksen, mutta tietysti niin kun, totta kai mulla on, mä oon tosi kiitollinen, mulla on hirveän tärkeää, että mut valittiin 2 vuotena HJK:n kapteenistoon, mulle se oli tosi merkityksellistä, se kertoo siitä, että joukkue kollegat arvostaa mua ja mä haluan myös tietysti luonnollisesti olla myös sen niin kun arvostuksen niin kun väärti ja tietysti niin kun, se, että oliko tuolla jotain niin kuin merkitystä mun HJK:sta lähdön kannalta, niin mä en tohon osaa sulle vastata, mutta mulla on kuitenkin hyvin, niin kuin on sanonut aikaisemminkin, niin hyvin selkeästi ilmastiin se, että mulla ei HJK:ssa ole tarjolla töitä ja sen pituinen se, että se on niin kuin mä toisaalta tietysti niin kuin ymmärrän, mä oon näissä futisbisneksissä muutaman vuoden ehtinyt olla jo mukana ja tiedän, mitä tämä kaikki niin kuin on, että luonnollisesti niin kuin sanoin, niin siihen aikaan niin
olisin mielelläni, jos niin kuin sanoin aikaisemmin, vietetään viime kautta, niin oli hyvä kausi ja sain paljon peliaikaa ja koin tosi merkityksellisiä hetkiä niin kuin HIK:n kanssa, mutta nyt elätään taas uutta päivää ja se on mennyttä ja mulla on niin kuin kaikki fokus Knistanissa ja mä oon tosi niin kuin mielissäni myös Knistanin projektista ja siitä niin kunnianhimoisista ihmisistä, mitä siinä on ympärillä ja miten siinä on jotenkin semmoinen tosi yhteisöllinen, tietysti vielä en kaikkia ihmisiä todellakaan hyvin tunne, mutta että semmoinen suht pienehkön seuran niin kuin yhteisöllisyys ja yhdessä tekeminen ja halutaan niin kuin kehittyä yhdessä, niin se on jotenkin tuntuu tosi merkityksellistä ja musta tuntuu hyvältä olla semmoisessa mukana. Ja antamassa niin kuin oma panokseni, että miltä vaan mä voin auttaa kentältä tai kentän ulkopuolisissa asioissa, niin ehdottomasti niin kuin haluan sen tehdä ja kiva olla niin kuin kehittämässä seuraa. Mm, kyllä. Joo, ja allekirjoitan Knistanista ton ihan täysin että kaikessa Knistanin tekemisessä jotenkin ja ottelutapahtumissa kaikessa, niin se yhteisöllisyys paistaa sieltä niin kuin tosi selkeästi läpi ja siinä on varmasti niin kuin uskon, että siinä on hieno olla mukana. Nyt tosiaan, niin kuin sä sanoit, niin et ole mikään ikäloppu, nuori 35-vuotias vielä. Ja voisin kuvitella, että kun säkin oot kuitenkin sun uran aikana kokenut paljon erilaisia hetkiä ja siirtoi seurasta toiseen, niin ehkä jos niin kuin tämmönen siirto olisi tullut sulle aiemmin uralla tai noin miten toi hoikoaika loppui, niin se olisi voinut olla vähän hankalampi käsitellä, mutta siinä varmaan tullaan just siihen niin kuin tähän futiksen niin kuin lainalaisuuksiin ja kuinka raaka bisnes tämä niin kuin lopulta on, että ei siinä ole niin kuin varaa kauheasti katkeroitu. Ja mä en ole toisaalta semmoinen ihminen, että mä haluaisin olla katkera tai luonnollisesti niin kuin pettynyt saa olla ja pitää mun mielestä olla. Tietyissä tilanteissa ne on hyvin luonnollisia tunteita ja ne on loppupeleissä vaan tunteita ja niistä pääsee kyllä niin kuin eteenpäin. Että sen kun aloit kysymään tuota sun kysymystä, niin mulla tuli mieleen, mulla on monta pettymystä uran aikana ollut niin kentällä tai kentän ulkopuolellakin ja se on elämää se, mutta vaikka niin kun tuli tuosta mieleen esimerkiksi MLS:ssä, mä olin Montrealissa, mä olin pelannut 3 vuotta jo ja viihdyin siellä älyttömän hyvin ja Thierry Henry sen aikana meidän valmentaja silloin 3. vuonna, se oli tietysti koronavuosi ja siinä oli paljon haasteita muutenkin, mutta että hän oli nimennyt mut kapteeniksi siinä vuonna ja se tuli monille tietysti allekirjoittaneellekin vähän yllätyksenä rehellisesti sanottuna, mutta monille seuran faneille ja että Montrealissa tietysti ranskan kieli on tosi suuressa vallassa ja monet odotti, että semmoinen seuran oma jätkä, joka osaa ranskaa ja on fanien suosikki, että luonnollisesti hänet oltaisiin valittu. Ja Thierry sitten valitsi toisilla tavalla ja tietysti sekin oli tosi niin kuin upea hetki ja iso kunniaosoitus. Ja mä vähän pohjustan tätä, niin kuin mihin tämä pettymys liittyy, mutta sekin kausi, niin kun sain olla Montrealin kapteeni, sain olla MLS-joukkueen kapteeni ja niinkin iso legenda, kun Thierry Henry valitsi mut, niin se oli vielä merkityksellisempää. Et fantastinen niin kun ihminen ja upea persoona kaiken kaikkiaan. Ja sitten kun kauden loppu lähestyi ja sitten olisin luonnollisesti halunnut myös jatkaa siellä ja näin ei käynyt, niin sekin oli pettymys siinä kohtaa. Ja semmoista se huippu-urheilu on, että se ei aina asiat ei välttämättä mene niin kuin itse toivoo, mutta niistä asioista selviää ja se kuuluu tähän asiaan, kun sanoit, että on raadollista, niin välillä se kyllä on. Kyllä. No, pakko kysyä nyt, kun nostit Thierry Henryn esille tässä, ja varmaan sulta on hirveästi sitä kysytty, mutta sulla on ollut tietysti uran varrella paljon eri päävalmentajia, niin minkälaista on olla tommosen legendan valmennettavana, jolla kuitenkin voisin kuvitella, että vaikka te teette päivittäin töitä yhdessä siellä niin kuin joukkueena ja niin kuin tulee läheinen suhde myös päävalmentajan kanssa, niin siinä varmaan kuitenkin
puhutaan jo niin isosta legendasta jalkapallossa, että semmoinen jonkinlainen sädekehä siinä silti pysyy, vai pysyykö? Kyllä joo, ja varmasti tietysti aluksi ainakin, niin se oli hyvin erikoista ja upeeta tavata hänet ja tutustua häneen. Ja sitten kun sä niin kun ymmärrät sen, että hän on kuitenkin vain ihminen, niin kuin me kaikki muutkin, ja hän kohteli pelaajia ihmisinä ja kohtasi heidät ihmisinä, niin sitten siitä myös lähtee semmoinen, niin kun, ne egot tietyllä tavalla hävii. Mutta kyllähän hänessä on semmoinen ihan älytön karisma, ja ihan hänen pelkkä läsnäolonsa jo herättää semmoiset, wow, niin kuin millainen tyyppi hän on. Ja että mistä tahansa me liikuttiin, niin hän oli niin kuin, tosi ystävällinen, ja luonnollisesti kun Montrealin joukkue meni paikkaan X, niin ei kukaan ollut kiinnostunut pelaajista. Se oli niin kuin tienrian, ja hän on varmaan tottunut siihen koko uransa aikana, että on paljon ollut niin kuin ihailun kohteena, mutta tosi upea tyyppi, mitä häntä pystyi siinä niin kuin vuoden aikana oppii tuntemaan. Hieno ihminen. Haluan vielä nostaa kyllä esille, että mitä tuossa mediassakin bongasin, että hän aika avoimesti omista niin kuin psyykkisistä haasteistaan puhui niin kuin uran aikana, niin kyllä nostan hattua, että hän oli niin rohkea ja uskaltaa tällaisistakin haasteista puhua. Että tosi hienosti tehty. Kyllä. No, sulla on ollut tosi paljon valmentajia tuossa, kun on ollut paljon seuriakin, missä olet pelannut, niin onko Thierry Henry semmoinen valmentaja, kenet sä niinku nostaisit, kuka on, niinku, kello on ollut ehkä iso merkitys sun uraa tai jotenkin, joka on jäänyt sieltä niinku, ehkä jollain tavalla eniten mieleen, vai nouseeko sieltä joku muu vielä hänen ohi ja yli? Niitä on aika monta. Tietysti mitä vanhemmaksi itse on niin ihmisenä tullut tai pelaajana tullut ja ikä on enemmän tullut, niin ehkä jotenkin oppinut niin kuin ymmärtämään ja vähän niin kuin tietyllä tavalla niin kuin tutkimaan niitä valmentajia ja olla kiinnostunut vähän, että miten ne valmentaa, miten ne käyttäytyy, millaisia ihmisiä ne on. Ja tietysti mulla tulee jotenkin Ralf Rangnick mieleen nyt tässä. Mä oon just täyttänyt 20, kun mä lähdin Hoffenheimin ihan tosi nuorena jätkänä raakileena, ja Rangnick oli Hoffenheimissa meidän päävalmentaja silloin, ja luonnollisesti oli tosi, mulla oli vaikea sopeutua, että jotenkin oli tosi epävarma ja itseluottamuksen kanssa haasteita, ja en osannut saksaa yhtään, ja sitä piti nopeasti yrittää oppia, ja kaikenlaisia niin kuin integrointihaasteita oli siinä niin kuin itsellä ensimmäisen ulkomaan vuoden aikana. Ja muistan, että joskus silloin kauden aikana luin, muistan oliko se paikallinen Bild vai Kicker, nämä saksalaiset futis, urheilulehdet, niin Rangnick oli jossain, siis tosi hämärä muistikuva, mutta jotenkin niin kuin kommentoinut mua, että jotenkin negatiiviseen sävyyn, jotenkin mun persoonaa ehkä tai jotain, että mä oon hiljainen ja ujo ja en ehkä pärjää, jotain tämän tyyppistä, niin se oli silleen tosi pysäyttävä hetki, että tietysti luonnollisesti tuntui tosi pahalta, että musta niin kuin puhutaan näin, tai hän puhui musta noin, mutta ehkä sekin jotenkin niin kuin kasvatti mua, että niin kuin, nyt jos joku puhuisi musta vaikka tolla tavalla, niin se on, mä niin kuin näen sen, että se on sen ihmisen kokemus ja sen mielipide, eikä se ole yhtä kuin totta. Että ehkä semmoinen niin kuin ymmärrys ja ihmisen niin kuin kasvaminen myös tietynlaista kritiikkiä kohtaan on kyllä jotenkin niin kuin kypsynyt aika paljon. Kyllä. Sä kun oot ollut monessa seurassa ja monessa maassa, Saksassa, Espanjassa, Norjassa, Jenkeissä muun muassa, missä sä oot tuntenut itses kaikkein onnellisimmaksi, ja onko se niin kuin, onko se vahvasti sidoksissa siihen, miten kentällä on mennyt? Kyllä mä vastaisin, että mä oon tällä hetkellä onnellisempi kuin koskaan, että se on niin kuin se on ja se liittyy niin kuin koko elämään. Tietysti urheilu ja työ on suuri osa sitä, mutta tuohon silleen voi niinku kommentoida ainakin niinku ulkomaan vuosilla, niin kyllä se, kun sä oot ulkomailla, sä pelaat siellä, se on sun työ. Et jos se työ ei suju, niin kyllä sitä on tosi vaikea niinku
Että kyllä se on niin merkityksellistä, että ainakin mun kokemus on se, että se vaikuttaa luonnollisesti myös muuhunkin elämään ja arkeen. Mm. Että se on kuitenkin se, minkä takia siellä ollaan, ja se ja futis on intohimo ja työ, ja jos ei sillä asiat ei mene hyvin, niin kyllä ainakin itselläni muistan ulkomaanvuosien aikana, että ne on ollut vaikeita aikoja. Mutta niistäkin on varmasti on ottanut opiksi ja kasvanut myös niistä niin kuin vastoinkäymisistä paljon ihmisenä. Ja mitään en sinänsä niin kuin ura-aikana kadu. Että on varmasti tehty niin kuin huonoja valintoja ja huonoja pelejä paljon, mutta upeita kokemuksia ja hienoja ihmisiä on saanut tavata. Niistä kaikista kokemuksista on kyllä tosi kiitollinen. Mm. Tässä ohjelmassa oli Joakim Latonen, oli jokin aika sitten vieraana ja puhuttiin paljon eri asioista ja sä tulit myös siinä puheeksi ja Joakim Latonen siinä sanoi jotenkin niin, että on jotenkin hieno nähdä, että pelaaja, joka on pelannut niin pitkään ja ollut tosi isoissa ja upeissa organisaatioissa, missä kaikki hoidetaan vimpan päälle ja kaikki on ihan vimpan päälle. Ja nyt sä oot Gnistanissa, mikä on totta kai myöskin upea organisaatio, mutta meininki on ehkä vähän pienempää kuin Hoffenheimissa tai Montrealissa tai jossain. Ja se on hieno nähdä, että sä suhtaudut siihen kuitenkin sillä tavalla, että niin kuin hyvin ammattimaisesti ja et valita mistään, niin miltä tuntuu kuulla tuommoinen? Mä tiedän, jos sä oot itsekin sen myös niin kuin jakson kuunnellut. Mä en ole kyllä ikinä kuullut, että kukaan futaja valittaisi kyllä yhtään mistään. Että mä en tiedä. Ei siis, tietysti kiva kuulla ja pitää niin kuin varmasti paikkaansa, että on Hoffenheimin siinä aikaa, kun sen treenikeskus valmistui silloin 2010, niin mun mielestä puhuttiin, että se on Euroopan hienoin. Siellä oli aivan kaikki, mitä sä vois vaan niin kuin keksiä. Ja tietysti kaikki tuommoiset niin kuin olosuhteisiin liittyvätkin asiat, niin ne vaan niin kuin mahdollistaa tiettyjä palautumiseen, harjoitteluun, vapaa-aikaan liittyviä asioita, mutta eihän tietenkään luonnollisesti kaikilla niin kuin semmoisia resursseja ole. Että kyllä kuitenkin loppupeleissä eniten merkitys sille, että mitä meillä on ja miten me käytetään se kaikki mahdollisimman hyvin hyväksi. Ja millainen ilmapiiri on ja millaisia ihmisiä meillä on töissä ja kenen kanssa me työskennellään. Ja että ne on kuitenkin paljon merkityksellisempiä asioita kuin se, että onko meillä saunaa tai eikö meillä ole saunaa kopissa, tai onko mulla 2 metriä vai metritilaa kopissa. Että ne on kuitenkin, totta kai jokainen varmasti, niin kuin, tai jos mietin niin kuin urankin aikana, niin on saanut nauttia upeista olosuhteista, mutta niin kuin huomaan toistavani itseäni, mutta että ne on kuitenkin vaan niin kuin materiaa ja asioita, että se, että me voidaan työskennellä älyttömän hyvin, vaikka meillä ei ole samanlaiset olosuhteet kuin kilpailija. Mm, kyllä. Täällä kysyttiin täällä chatissa myös sitä, oliko sulla muita vaihtoehtoja nyt, sanoit, että Gnistanin valitsit ja tuossa kun miettii tuota aikajanaa, niin kaikki tapahtui ilmeisesti aika nopeasti. Niin, oliko sulla muita vaihtoehtoja Suomessa tai ehkä myöskin ulkomailla, vai oliko se niin kuin selvää heti, että Gnistan vakuutti ja sinne mennään? Joo, siis kyllä mulle sen verran voin sanoa, että kun aikoinaan Suomeen tulin, niin oli hyvin selkeää, että en Suomesta kyllä enää lähde pois, että se on ollut mulle ihan päätös jo silloin pari vuotta sitten. Mutta oli muitakin veikkausliigaseuroja, jonka kanssa on käynyt keskustelua ja on tullut yhteydenottoja, mutta et kyllä oikeastaan kun Jarkko ensimmäisen kerran mulle Gnisusta soitti, niin siinä sitten meillä oli aika hyvät keskustelut puhelimessa ja kävin Oulun kylässä vierailulla ja juteltiin ja varmaan vähän niin kuin vakuutettiin toinen toisemme ja siitä se oikeastaan aika nopea sitten lähti ja niin kuin sanoin, niin on tosi kiinnostavaa ollut hypätä
tähän uudenlaiseen projektiin, että on niin kuin seurassa paljon potentiaalia, on ihmisiä, jotka ymmärtää futiksesta ja haluaa niin kuin kehittää seuraa ja kehittää olosuhteita ja menestyä, niin kuka semmoisessa niin kuin ympäristössä ei haluaisi olla mukana. Kyllä. No, sä puhuit myöskin tuosta ja oot puhunut tuosta pelaajien mentoroinnista, mitä pääset nyt siellä Knistanissa tekemään, niin mitä se käytännössä tarkoittaa sun kohdalla? Onko se niin kun esimerkiksi edustusjoukkueessa olevien nuorempien pelaajien mentorointia vai onko se niin kun kokonaan seurassa? Meinaatko sä ostaa himaan semmoisen psykiatrin sohva ja sä istutat siihen tai pistät pelaajat makaamaan siihen ja sitten kysyt, että miltä tuntuu vai tämä on vielä semmoinen, että mitä me niinku varmasti Jarkon kanssa vielä käydään tässä niinku keväämmän läpi, että minkä tyyppistä. Niinku keskustellaan, että mikä niinku, mitä on tarvetta ja mitä ajatuksia hänellä on, mitä ajatuksia mulla on tämän suhteen. Et tietysti mä ajattelen tuommoista, jos miettii vaikka pelikavereita, muut edustusjoukkueen pelaajia, niin ihan mä ajattelen, että se, että jos mä voin jonkun kanssa keskustella tai käydä ihan mitä tahansa jalkapalloa tai jalkapallon ulkopuolelle liittyviä asioita, niin sitä voi jo sanoa tietyllä tavalla mentoroinniksi mun mielestä, mutta et se, että mä haluan, että jos mä voin jotain ihmistä auttaa mistä tahansa asioista, niin mielelläni kyllä teen sen ja mulle se tulee tosi luonnostaan ja se varmaan jotenkin se, että kun mä näen monissa nuorissa pelaajissa paljon sitä, mitä mä oon itse ollut joskus nuorena, että mä olisin ehkä tai uskallankin sanoa, että olisin varmasti toivonut tietynlaista niin kuin mentorointia ja jotain tukihenkilöä, johonkin ehkä tukeutua ja uskoutua ja uskaltaa kertoa tiettyjä asioita. Ja, että olisi semmoinen niin kuin turvallinen ihminen, jonka kanssa voi jutella ihan mistä tahansa. Mutta toi varmasti tässä niin kuin kevään aikana muotoutuu, että minkä tyyppistä ja kenen kanssa ja miten me ruvetaan sitten niin kuin tekemään hommia, mutta se lähtökohta on kuitenkin siitä, että mä yritän auttaa parhaani niin kuin omien kykyjeni ja taitoni kanssa nuoria urheilijoita eteenpäin uralla, että se on kuitenkin niin kuin se ydinasia. No, tässä kohtaa niin kuin koputetaan puuta, että mies on kunnossa ja pysynyt kunnossa ja toivotaan, että sitä kautta pelivuosia riittää vielä paljon, mutta onko toi jotain niin kuin semmoista, mitä sä ajattelet, että sä haluisit ja pystyisit tehdä myös peliuran jälkeen vai mitä sä niin kuin, haluat sä niin kuin mennä niin kuin enemmän, tai eihän ne sulje toisiaan pois, mutta valmennuksen suuntaan vai niin kuin haluatko sä pysyä lajin parissa, lähteä johonkin ihan muille teille? Mä oon paljon miettinyt tässä viime vuosien aikana ja varmasti niin kuin sanoit, niin toivottavasti vielä 5 vuotta pelaan tässä ihan helposti vielä Veikkausliigaa, mutta totta kai koko ajan myös mielessä se uran jälkeinen elämä ja tämä niin kuin mentorointi mua kiinnostaa, mitä ihmisten mielessä liikkuu, miksi ne on semmoisia kuin ne on ja miksi ne käyttäytyy sillä tavalla, kun ne käyttäytyy. Mun mielestä psykologia on tosi kiinnostavaa. Kiinnostavaa kyllä. Että on mulle niin kuin myös, mä palaan nyt vähän niin kuin taaksepäin, mutta myös se, että miksi Knistani myös kiinnosti mua ihan älyttömän paljon just, että mä pääsen myös kehittymään mentorointimielessä. Ja totta kai mulle se pelaaminen on edelleen se ykkösjuttu ja mä haluan pelata koko ajan ja paljon ja pysyä kunnossa ja auttaa joukkuetta ja menestyä, mutta sitten samalla niinku kehittyä myös ihmisenä siinä samalla ja kehittää niinku muita taitoja, niin se on mulle myös tosi tärkeää ja merkityksellistä. Kyllä. No, jos nyt sitten katsotaan vähän lähemmin ja tarkemmin alkavaa kautta ja joukkuetta ja näin, niin miltä se sun sä oot siellä kuitenkin Knistanissa sitä kokeneempaa kaartia ja teillä on hyvin nuori joukkue, paljon nuoria pelaajia sinne sainattu ja sitten toki höystettynä muutamalla vähän kokeneemmalla pelaajalla, niin miltä se joukkue alkaa sun mielestä näyttää ja miten sä näet niin kuin sen potentiaalin, vaikka tässä nyt ehkä vielä on aika niin kuin aikaista sanoa sen suhteen?
Niin, tietysti mä voin niin kuin parin viikon perusteella vaan oikeastaan kommentoida, mutta että se, että on paljon, on selvästi semmoinen ilmapiiri joukkueessa, että jokainen on tullut tekemään töitä. Että se on niin kuin, me ollaan, Jussi on vaativa valmentaja ja se puskee meitä kaikkia kovasti, kovasti eteenpäin ja vaatii meiltä paljon. Ja tota, se on luonnollisesti hyvä asia, että me kehitytään joukkueena ja me koko ajan, mitä nyt 2 viikkoa itse ollut mukana, niin selkeät niin kuin ajatuksia, että mitä me halutaan tehdä kentällä ja miten me halutaan pelata futista. Ja tietysti vielä, niin kuin sanoin aikaisemmin, niin on sellainen tutustumisvaihe menossa ja tutustutaan niin kuin toisiin myös pelaajina, että miten me pelataan ja millaisia pelaajia me ollaan, että se vie luonnollisesti vähän kyllä aikaa. Mutta potentiaalia on ja niin kuin, talenttia tuossa joukkueessa on hirveästi. Et nyt löydetään vaan vielä semmoinen hyvä yhteinen niin kuin sävel, niin kuin päävalmentaja hyvin on puhunut, niin yhteinen football brain löydetään joukkueelle, niin sitten tota, varmasti hommat alkaa niin kuin hyvin sujumaan, mutta on tosi luottavainen ja meillä on nälkäinen hyvä nuori joukkue, niin kuin sanoit, niin höystettynä muutamalla kokeneemmalla kaverilla, että siinä on niin kuin, hyvältä näyttää. Pakko kysyä sultakin, kun kaikki, kenen kanssa on puhunut ja jotka on pelanneet Jussi Leppälahden alaisuudessa, niin on puhunut just siitä niin kuin, työnteon kulttuurista ja siitä vaatimustasosta, mikä on äärimmäisen kova. Niin sulla koko on tosiaan vähän enemmän niin kuin valmentaja jo tässä takana, mitä sä oot nähnyt, niin onko se jotenkin poikkeuksellisen kova se vaatimustaso vai onko se niin kuin, voiko sitä vertailla? Valmentajat on niin erityylisiä. Jotkut tykkää niin kuin käyttää vaikka enemmän ääntä, jotkut vähemmän. Mielestäni Jussista paistaa semmoinen niin kuin mieletön niin kuin positiivinen energia, mikä se niin kuin siitä ihmisestä väistämättä tarttuu meihin pelaajiin. Ja sitä on jotenkin niin kuin ollut upea seurata sivusta ja se intohimo jalkapalloa. Että kyllä se, niin kuin, se on tota, ainakin niin kuin pistänyt silmää hänessä ja vakuuttanut tietyllä tavalla, että on niin kuin jotenkin positiivisella tavalla tosi, tosi vaativa ja pitääkin olla vaativa. Hän varmasti haluaa valmentajana kehittyä, meidän joukkue yksilöt haluaa kehittyä, meillä on nuoria pelaajia, jotka unelmoi varmasti ulkomaan kentiltä, Suomen A-maajoukkueessa joskus edustamisesta, niin se kaikki vaatii niin kuin päivittäin laadukasta hyvää harjoittelua ja kurialaista työntekoa, että se on kuitenkin niin kuin se ydin, että siitä ei voida missään nimessä tinkiä, ettei niin kuin laadukkaasti harjoiteltaisi ja tehtäisi kovaa töitä. Ollaanko me nähty jo kentällä sellaisia asioita, mitä te haluatte nyt siitä alkavalla kaudella näyttää, että olette muutama harjoituspelin pelannut ja Eiffiä vastaan pääsit myöskin heiluttamaan maaliverkkoja, ei valitettavasti ollut siinä ottelussa paikalla, näin sen teidän ensimmäisen harjoituspelin, mutta en tätä toista, niin nyt voit valehdella, että kuinka komea maali se oli. Se oli tosi, muutama kaveri laittoikin heti viestiä, että laitapa video, kun näet tai kun saat sen jostain. Joo, ja se älyttömän hieno maali. Mä en ihan hirveän usein maaleja tee, mutta hyvä, että se maistuu, että piti pikku tuuletuskin siihen päälle laittaa. Hyvä. Joo, mutta tota, niin mä vielä tohon sen verran, että on näkynyt tuossa noissa treenipeleissä niitä asioita, että me paljon myös katsotaan videolta meidän harjoitteita ja pelejä ja onnistumisia ja epäonnistumisia ja pyritään kehittymään ja luomaan semmoinen pelisysteemi, millä me voidaan pärjätä ja pelata mahdollisimman laadukasta jalkapalloa, niin kyllä on mun mielestä näkynyt noissa treenipeleissä jo niitä asioita. No täällä kyseltiin myös chatin puolella, että onko seurajohdon suunnalta tai päävalmentajan johdolla niin puhuttu jo kauden tavoitteista. Tämmöisiä asioita ei ole niin kuin kollektiivisesti vielä käyty läpi, mutta totta kai niin kuin voin jo tietysti omasta puolestani jo ainakin sanoa, että totta kai me halutaan pärjätä mahdollisimman hyvin ja halutaan luoda niin kuin
laadukas veikkausliigajoukkue Knistanista ja veikkausliigaseura, ja sitä jatkuvuutta tarvitaan paljon, kun halutaan ottaa askeleita eteenpäin ja kehittyä. Että kyllä mun mielestä meidän tavoitteet pitää kuitenkin olla korkealla. No, pari edellistä kautta tosiaan, kun olit HJK:ssa, niin totuttiin siihen, että HJK dominoi pelejä ja taisteli ja otti tietenkin mestaruudet tuossa, niin nyt lähtökohtaisesti, kun ajatellaan, että Knistan taistelee siitä sarjapaikasta ja haluaa säilyttää sen sarjapaikan Veikkausliigassa, niin onko siinä jotain, niin kun, täytyykö sun tavallaan niin kun, muuttaa semmoista jotain mindsettiä siinä niin kun, omassa ajattelussa, miten sä lähestyt pelejä tai puolustamista tai koko kautta vaikka? Hieno kysymys, tosi hyvä kysymys. En osannut hirveästi miettiä, mutta kyllä mä jotenkin kylmiltäni vastaisin, että ihan samalla lailla mä lähden tähän kauteen kuin mihin tahansa muihinkin kauteen. Että mulla on niitä omia tavoitteita niin kuin kaudelle ja mä pyrin niitä niin kuin täyttämään niissä onnistumaan, mutta et kyllä mä oon tullut Knistaniin lähtökohtaisesti auttamaan joukkuetta menestymään mahdollisimman hyvin. Et mä ajattelen, että me voidaan haastaa ihan kenet tahansa veikkausliigajoukkueet tulevalla kaudella. Et meillä pitää olla intohimoa, pitää olla tavoitteita, niin silloin niihin on mahdollista myös tarttua. Ja niin kuin sanoin, niin toistan itseäni, mutta se niin kuin lähtee myös siitä kollektiivisuudesta, että me pelataan niin kuin yhteisillä futisaivoilla, me pelataan, ollaan kaikki samalla linjalla, mitä me halutaan kentällä, ja myös se, että me tehdään töitä ja paljon. Sä oot kokenut uralla jo niin paljon menestystä ja eri maita ja seuroja ja maajoukkueen ja kaikkea. Sä oot saanut fudikselta tosi paljon, niin nyt tässä kohtaa, niin mitkä on semmoisia asioita, mistä sä niin kuin unelmoit? Onko sulla sellaisia selkeitä unelmia, tai onko se sitten unelma vai tavoite, mutta löytyykö sulta sellaisia, että mitä sä niin kuin vielä haluaisit saavuttaa tässä uralla? Joo, varmasti niin kuin tavoitteeksi voisin sanoa, että mulla on tavoite se, että mä pystyn pelaamaan mahdollisimman pitkään. Ja mä itse asiassa just tänään, hauskaa, että kysyit tuossa, mutta just kollegan kanssa just juteltiin töissä tai treeneissä just siitä, niin kuin, että mikä olisi niin kuin oikea aika joskus lopettaa jalkapalloa. Ja että jotenkin niin kuin itselleen on kirkastunut ne aika selkeäksi, että niin pitkään kuin, niin kuin kroppa voi hyvin ja mieli voi hyvin ja on annettavaa ja mut halutaan jonnekin ja mä pärjään, niin en mä näe mitään syytä, että miksei. Miksi en jatkaisi, että kyllä ne mun tavoitteet, totta kai mä haluan unelmoin siitä, että me Knistanin kanssa menestytään ja voitetaan Suomen mestaruus ja päästään Eurooppaan, mutta kuitenkin niin semmoisia pienempiä tavoitteita mulla on, että mä voin jatkaa pelaamista niin pitkään kuin mä itse haluan. Että se on se, minkä takia mä myös teen paljon kovaa töitä myös vapaa-ajalla ja yritän elää mahdollisimman ammattimaisesti ja on kiitollinen jokaisesta niin kuin vuodesta, mitä pystyn vielä pelaamaan. Ja koen, että pärjään vielä niin kuin hyvin vielä vauhdissa mukana. Niin kyllä ne mun niin kuin tavoitteet liittyy siihen, että mä kuitenkin olen kiitollinen ja nautin siitä vielä, että mä saan olla mukana ja auttaa muita. Ja pitää hauskaa. Futis on kuitenkin kiva peli edelleen. Mm. Ja sitten jos ei tunnu enää kivalta, niin sitten sekin on jo merkki, että ei ehkä kuulu olla enää mukana puuhissa. Et koita myös niin kuin pitää hauskaa ja nauttia mahdollisimman paljon. Kyllä, hieno vastaus. Tähän loppuun haluaisin vielä kysyä, koska tätä ollaan nyt aika paljon kysytty muiltakin jo, niin tosiaan kauden varsinaisen veikkausliigakauden alkuun on tässä vielä tovi aikaa, mutta siellä on otteluohjelma kuitenkin jo julkistettu ja näin, niin mikä on semmoinen ottelu, mitä sä ehkä sieltä kaikkein eniten odotat, tai onko joku muu semmoinen? Mitä sä ajattelet? Voiko tuosta virnistyksestä jotain aistia niin lukea? No totta kai, siis eihän nyt mikään salaisuus ole se, että
et HJK on kiva kohdata kauden aikana. Luonnollisesti tietysti niin kuin Ogelissa, mutta että palata takaisin Boltille pelaamaan HJK:t vastaan. Mutta sitten myös jotenkin Ilves siinä mielessä kiattoo, että heillä on hienon näköinen stadion ja kiinnostava projekti sielläkin, että on jotenkin kiva päästä myös sinne pelaamaan, mutta että noin nyt tulee ainakin ekana mieleen. Tietysti se HJK:n kohtaaminen on varmasti itselle niin kuin iso hetki ja hieno hetki. Kyllä, näitä odotellessa, mutta hei, ihan valtava iso kiitos. Mä olisi ollut niin paljon kaikkea, mitä olisi voinut kysyä, koska sä oot, niin kuin mä tosiaan sanoin, niin sä oot ehtinyt kokea jo niin valtavasti asioita, ja siellä olisi varmaan aika paljon tarinoita niin kuin matkan varrella, mitä voisit kertoa Thierry Henrysta ja muistakin, niin jos sulle sopii, niin otetaanko joskus uudestaan? Sä laitat vaan kutsua perään, niin kyllä mä sitten yritetään järkätä mahdollisimman pian. Ihan tosi, tosi kiva oli ja kiva, kun kutsuit mukaan. Ihan hyvä keskustelu. Ei mitään. Hei, kiitos kun olit. Ja mullakin taitaa olla teidän pari Liigacupin matsia selostettavana tuossa noin heti jo muutaman viikon päästä. Niin siellä nähdään sitten peleissä. No niin, tehdään näin. Kiitoksia vielä. Kiitos ja hyvät illanjatkot sinne. Moi moi. Moi. Iso kiitos vielä Jukka Raitalalle vierailusta Keskiympyrässä, ja tosiaan kyllä Jukka Raitala otetaan mielellään uudestaan vieraaksi. Siinä oli aika paljon semmoista asiaa jäi kertomatta, mistä olisi mielenkiintoista kuulla lisää. Mies on sen verran pitkän uran pelannut ympäri maailmaa, että siellä kyllä tarinoita varmasti riittää, joten toivottavasti saadaan Jukka Raitala vieraaksi myös Keskiympyrään sitten tulevaisuudessa. Mutta mennään nyt eteenpäin ja otetaan vieraaksi Antti Uusitalo, joka on siis Knistan Oy:n hallituksen puheenjohtaja, ja hänellä on pitkä Knistan tausta, yli parikymmentä vuotta on seurassa ollut vähän eri tehtävissä, mitä kaikkea hän on Knistanissa tehnyt ja ennen kaikkea nyt tällä hetkellä, millä tavalla Knistania kehitetään ja siitä tehdään sellainen seura, joka kasvaa entisestään ja ennen kaikkea vakiinnuttaa paikkansa Veikkausliigassa. Tervehdys Antti ja tervetuloa Keskiympyrän suoraan lähetykseen. Miten menee? Kiitos. Hyvin menee muuten, paitsi että edelleen tämä tauti vähän vaivaa ja ääni on painoksissa, mutta yritettiin viikko sitten treffata ja silloin oli lähes 40 astetta kuumetta. Et siitä on onneksi päästy eroon. Eteenpäin on menty niin sanotusti siitä. Kyllä. Mutta hyvä, että olet sen verran kuitenkin voimissa, että pääsit nyt mukaan. Jukka Raitala oli äsken tässä Keskiympyrässä vieraana, käytiin paljon juttuja Knistanista läpi, mutta nyt jatketaan. Ja sä oot tosiaan Knistan Oy:n hallituksen puheenjohtaja tällä hetkellä sillä tittelillä, mutta mulla on semmoinen käsitys ja muistikuva, että sä oot tehnyt aika paljon tuossa seurassa juttuja, niin kerro, mä luulen, että meidän katsojat ja kuulijat ei kuitenkaan välttämättä kaikki tiedä, että kuka on Antti Uusitalo ja minkälainen sun Knistan tausta oikein on. No joo, 2002 ykkösdivisioona Knistan, se oli alkusysäys korkeakunnaksi, toke silloin, että päävalmentaja otti mut jokereiden organisaatiosta Ogeliin, ja mulla ei ole siis mitään Knistan taustaa sen aikaisemmalta ajalta, tai en ole koskaan asunut Oulun kylässä tai mitään muutakaan vastaavaa. Tuli ihan pelaajaksi sinne edustusjoukkueeseen, ja sitten tietenkin tavoitteet oli vielä ehkä siihen aikaan aika korkealla itselläkin, mutta toisaalta halusi rakentaa elämää jalkapallon ympärillä, ja oli paljon loukkaantumisia myös taustalla, ja jossain vaiheessa sitten totesin, että Knistanissa hoidetaan hommat näin pelaajan näkökulmasta aika hyvin, ja sille tielle jäin, eli pelasin tosi pitkään itse siinä, ja olen saanut kunnia olla monen menestyksekkään Knistan valmentajan niin sanotusti luottopelaajana. Siellä on ollut Honkavaaraa ja Lehtolaa ja Korkeakunnasta itse asiassa tokehan ollut pari otteeseen. Ja
Ja sitten kun pitkään seurassa oli pelaajan ollut jo toistakymmentä vuotta, niin 2014 vuonna sitten silloiset taustat oli sitten kaikonnut siitä ja mua pyydettiin ottaa tämä miesten edustusjoukkue hoitaakseni. No siinä sitten sitä jonkun päivän mietin ja totesin itsekseni, että jos mä tämän otan vastaan, niin tästä ei kyllä pois pääse koskaan. Mm. Ja siitä lähtien ollut siis seurahallituksessa ja nyt me sitten tuossa joitakin vuosia takaperin perustin Knistan Oy:n ja ollut siinä puheenjohtajana ja tehnyt tosiaan ihan laidasta laitaa tuolla taustalla kaiken näköistä mahdollista. Ja aina sukkien värien valinnasta niin kenttien ostamiseen ja rakentamiseen. Paljon vienyt aikaa ja henkistä ja fyysistä pääomaa, mutta kyllähän tämä laji antaa paljon ja seura on antanut mulle hirveän paljon. Nythän on hieno juttu sitten, kun ollaan Veikkausliigassa. Niin, just tuossa kun kävit läpi tota sun polkua ja sitä niin kun, että mitä kaikkea sä oot tehnyt, ja siinä ei varmaan niin kun ihan hirveästi tunteja laskeskella, kun niitä hommia painetaan, niin ja kun sä sanoit, että säkään et ole niin kun, et ole Oulun kyläläinen, eikä sillä tavalla ole sitä Knistan taustaa, niin mikä sulla on niin kun henkilökohtaisessa Knistanissa se, mikä tavallaan niin kuin sytyttää, että miksi sä haluat nähdä ton kaiken vaivan? No, mä ehkä koen sen niin, että siinä on kaksi puolta. Toisaalta on se niin kuin henkilökohtainen ja toisaalta on se seura. Et henkilökohtaisesti tietenkin jalkapallo on antanut mulle mun koko elämän aikana tosi paljon sisältöä ja ehkä mä oon kokenut sit silloin, kun mä lähdin tähän projektiin, että mulla on myös annettavaa jotain suomalaiselle jalkapallolle ja tässä tapauksessa Knistanille. Ja tavallaan se sit totta kai tuo mulle valtavasti sisältöä sen ne ihmiset ja paitsi knistanilaiset, muut jalkapalloihmiset, mitä vuosikymmenten aikana on tutustunut. Ja saa olla osa semmoista isoa jalkapalloperhettä, niin se on niin mahtava juttu. Ja toisaalta sitten tavallaan se seurapuoli, että siellä on aivan mahtava yhteisö ja semmoinen kokee itse kuuluvansa siihen ja saa auttaa sitä. Se on niin kuin, se on kuitenkin hyvin paljon sitä vuoropuhelua sen yhteisön kanssa, että miten siellä nähdään asioita ja voinko mä jotenkin tuoda auttaa siinä. Ja välillä ehkä voisi olla vähän vähemmänkin auttavainen niin sanotusti. Et aika moneen soppaan sitä aina oman lusikkaansa on se, kun hämmentänyt. Joo, mutta nyt tosiaan, niin kuin tuossa jo käytiinkin läpi, niin nyt se iso palkinto omalla tavallaan niin tuli toki ei suora nousu, mutta kuitenkin sieltä kabinetin kautta se lopulta sitten tuli, ja sunkin kanssa tässä näin niin kuin keskusteltiin tässä, kun odoteltiin tavallaan sitä lopullista päätöstä, ja hyvin pitkäänhän se näytti siltä, että te sen Veikkausliigapaikan saatte, koska Hongassa asiat meni miten meni, mutta kuitenkin siinä meni se oma aikansa, ja te jouduitte sitä virallista päätöstä aika pitkään siinä odottelemaan, niin kuinka hankalaa se tavallaan oli se aika, että kuitenkin periaatteessa tiesitte, että joo, tässä ollaan Veikkausliigaan menossa, mutta se ei ole virallista, niin varmaan aika moni asia seisoo paikoillaan siinä hetkessä. No joo ja ei. Tavallaan ehkä iso kuvahan on ollut se, että viimeiset, jollekin sanoinkin, että mä taisin strategiapapereihin laittaa jo 2018, että Veikkausliiga 2024. No hieno juttu, että se toteutui, mutta faktisesti ehkä näin, että meidän ajatus oli, kun edellinen strategiaprosessi käytiin läpi ja mietittiin tätä aikajanaa, niin kai se oli, että muutamassa vuodessa Veikkausliigaa, mutta tosiasiallisesti kai se oli 25 vuodelle niin kuin isolla piirretty. Et toki me oltiin niin kuin tehty asioita viime vuosi niin, että meillä on
tavallaan me oltiin pantu organisaatiota uusiksi. Me oltiin jo hyvin pitkällä monien rekrytointien kanssa tuossa syksyllä. Urheilutoimenjohtaja aloitti, meille tuli toimistolle uutta väkeä paljon. Ja he, sitä ei niin kuin, me emme joutuneet lähteä niin kuin nyt, kun veikkausliikapaikka tuli, niin mitenkään siinä tyhjästä liikenteeseen. Ja tietysti kyllä me niin kuin aika korkean tason varmuusasiasta oli, oli jo siinä vaiheessa sitten, kun veikkausliikalisenssi jätettiin, että meillä oli hyvä lisenssihakemus, eikä me niin kuin nähty siinä isoja riskejä. Ehkä varmaan tänäänkin puhutaan niistä olosuhteista, niin siinä oli ehkä sit tiettyjä juttuja, jotka liittyy esimerkiksi Helsingin kaupungin päätöksentekoon, joka odotti ikään kuin sitä, että tulee lisenssikomitealta vihreä valo lopullisesti, jotta tietyt päätökset etenevät. Se niin kuin on vaikuttanut siihen, että me oltaisiin haluttu vähän aikaisemmin käynnistää tiettyjä olosuhdehankkeita, mutta tämä nyt on aikataulu, millä me eletään. Toinen ehkä, mihin se vaikutti, oli niin kuin tietyllä tapaa ehkä yhteistyökumppanin myynti. Ja totta kai niin kuin kausikortti, tämmöiset asiat, että myydäänkö me nyt ykköstä vai veikkausliigaa. Että kun ei, vaikka me tiedettiin se lähes 100 varmana asiana, niin silti siinä oli tietty epävarmuus, jolloin me emme voi niin kuin mainostaa itsemme veikkausliigaseurana. Ja noissa se niin kuin näkyy sitten. Mutta tavallaan se, mitä tapahtui siellä niin kuin joukkueen rakentamisessa tai niin kuin urheilutoimeen liittyen, niin en mä niin kuin siinä nähnyt hirveästi. Että kyllä no aika hyvin Raitala Jukille ja kumppaneille myytiin tämä meidän juttu, että ei siinä ollut. Niin kuin. Kyllä. No mut mennään sitten, niin kuin sanoitkin jo tuossa, niin niihin olosuhdejuttuihin, koska se aina, ne on sellaisia, mistä vielä niin kuin valitettavasti Suomessa joudutaan puhua aika paljon, koska projektit kestää pitkään ja stadion rakentaminen on mitä on ja uudistaminen on mitä on, niin tosiaan paljon pitää tapahtua kehitystä ja sitä on niin kuin olette tekemässä Musta-Pekka-areenalla sitä. Käsittääkseni ja kun mietitään sitä Musta-Pekka-areena Oulun kylässä, niin monet on siellä käynyt, mutta kerrottakoon, että siellä muun muassa, niin kuin jos mietitään ihan puhukoppitiloja, niin siellähän on oma edustusjoukkue tulee siitä päärakennuksesta, mutta vierasjoukkue tulee sieltä, niin kuin, onko se nyt sitten joku kaupungin tämmöinen liikuntatila, missä on siellä puhukopit, mistä tullaan niin kuin sieltä. No se on urheilupuiston niin kuin kaupungin tekojääradan tavallaan tämä pukuhuonetila. Kyllä, ja sit tosiaan niin kuin varmaan katsomot vaatii uudistamista, että siellä on ne vaadittavat kuppiistuimet ja medialle, TV:lle tietyt tilat, niin siinä on aika paljon asioita, mutta tarkennettakoon, että kuppiistuimet ei kuulu lisenssivaatimuksiin. Kyllä, mutta no, kerro sä nyt, että mitä siellä, mitä ollaan tekemässä, minkälaisia hankkeet siellä nyt ollaan käynnistetty tai käynnistämässä? Kaikki on käynnistetty ensinnäkin ja se lähdetään nyt siitä, että meillä on tietyllä tavalla hyvä tilanne, jos me katsotaan suomalaista jalkapalloa. Meillä on ollut jo pitkään 1100 hengen katettu katsomo, jossa meillä on myös oheistiloja ja me pystytään niin kuin toimintaa organisoimaan siinä oikein hyvin. Ja se on täysin meidän oma tila ja me omistetaan se ja me pystytään tekemään siellä hyvin vapaasti asioita. Ja toinen on tietenkin se, että se kenttä on meidän oma. Me pystyttiin viime kesänä vähän niin kuin ennakoimaan. Muutenkin oli tietyllä tavalla aikansa päässä se tekonurmi, joka oli edellisen kerran 17 vuonna uusittu, niin se uusittiin. Ja meillä on siinä koko harjoituskeskuksessa nyt kaksi lämmitettävää tekonurmikenttää, niitä oheistiloja. Se, mitä me tarvitaan ikään kuin, mikä oli niin kuin lisenssikriteereissä semmoisia isompia tarpeita, mikä vaatii isommin investointia, on uudet valot,
jotka ei täytä näitä televisiointitarpeita. Ja sen lisäksi automaattinen kastelujärjestelmä puuttuu tästä meidän tekonurmesta, ja sen lisäksi 1500 katettua katsomopaikkaa on se minimivaatimus. Ja nämä on niin kuin ne, tiedettiin koko ajan, että nämä on ne isot asiat, ja kiitos Helsingin kaupungin, niin he on päättäneet sen, että koska se perusinfra sitten kuitenkin urheilupuistossa meillä on Helsingin kaupungin omistamaa, niin he on teki päätöksen siitä sitten, että valot uusitaan, ja uskotaan, että ne on sitten ensi syksynä, kun niitä tarvitaan, niin meillä käytössä, ja se projekti etenee. Samoin tämä kastelujärjestelmä, joka sitten kaivetaan, siellä on vanha järjestelmä aikana ollut nurmikentällä, niin tämäkään mikään iso projekti siinä mielessä, että se kaivetaan sinne uusi systeemi, ja se työt käynnistyy nyt niin, että uskotaan, että se on huhtikuun alussa kaivettu maahan sisään, vaikka kenttä ei tarvitse huhtikuussa kastella, niin se pitää siellä olla. Ja sitten on se katsomopuoli, joka on niinku selkeästi meidän Knistanin projekti, ja siinä saatu, vielä pitää kaupungilta saada lopulliset luvat, mutta me ollaan niinku selvitetty jo viime syksystä erilaisia vaihtoehtoja, ja me ollaan päädytty, tavallaan me pystytään, näissä on siirtymäaika myös, mutta meidän tavoite on se, että meillä on huhtikuussa nämä paikallaan, esimerkiksi nämä vaaditut katsomotilat, ja kyllä tavoite on se, että meillä on selkeästi 2000 katsomopaikkaa, katettua istumapaikkaa siellä, ja se projekti etenee, ja toivottavasti pystytään lähiviikkona kertoa vähän tarkemmin, että mitä sinne tulee. Ja siitä ehkä semmoinen nyanssi, viittasit näihin kaupungin tiloihin, niin tosiaan näissähän ei ole mitään sinänsä vikaa näissä käyttää kaupungin tiloja ottelutapahtumissa, mitä on tähänkin asti käytetty. Mutta Helsingin kaupunki tekee ison remontin tänä vuonna, aloittaa nyt silloin huhtikuussa sen tekojääradan remontin, jolloin myös nämä niin kuin muut urheilupuisto-oheistilat menevät remonttiin, jolloin siellä ei ole näitä tiloja. Tästähän silloin, kun lisenssipäätös tuli, uutisoitiin, että tarvitaan antidoping-tilaa ja pukuhuoneita, niin se liittyy siihen, että meidän pitää ikään niin sanotusti olla kuin väistötila, kun siellä on tämä kaupungin remontti menossa. Ja siinä nyt kaupungin kanssa yhteistyössä mietitään ratkaisu siihen. Se on niin kuin kriittinen, kaikki ymmärtää sen. Siihen on suunnitelma olemassa, toivottavasti sekin tässä lähipäivinä selviää. Tuossa on niin kuin tärkeimmät. Et totta kai, että sitten meillä on niin kuin paljon semmoista niin kuin meidän ottelutapahtuman kehittämiseen liittyvää olosuhdeasiaa. Myyntitiloja lisätään, ja tavallaan pystytään paremmin palvelemaan niitä asiakkaita siellä ja koko stadionilla. Sinänsä se on hieno, että siellä on paljon tilaa kehittää sitä toimintaa. Se jää siitä niin kuin ympäröivästä tilasta kiinni. Ja paljon on meidän omissa käsissä sitten. Niin, kyllä puhuit tuosta katsomarakentamisesta ja siitä, että siitä nyt sit kuullaan lisää myöhemmin, että mitkä ne suunnitelmat on, mutta onko teillä ajatuksena tuoda sinne jotain niin kuin väliaikaista malliin Honka urheilupuisto, Tapiolan urheilupuisto vai ihan rakentaa jotain kiinteitä sinne toiselle puolelle? No, hyvä tarkentava kysymys. Mä olisinkin sanonut, että kyllä meidän niin kuin se iso visio on se, mitä me ollaan jo tässä kaupunginkin kanssa työstetty jonkun tovin, että toi Oulun kylän urheilupuistohan on niin kuin mahtava lokaatio, ja se on keskellä Helsinkiä, jokeraide tulee niin kuin ove eteen, ja juna-asema on vieressä, autolla pääsee isoja teitä pitkin joka suunnasta. Tämä on niin kuin loistava lokaatio. Se on valtava tontti. Sitä on erittäin huonosti viime vuosikymmenet hyödynnetty. Siellä on edellinen perus remppa kaupungin puolelle tehty 80-luvun lopulla. Kaupunkikin näkee, että sille alueelle pitää tehdä jotain. Ja ympärillä koko ajan kaikki kehittyy ja paljon tulee uusia asukkaita. Niin me nähdään se niin, että on täysin realismia puhua siitä, että Oulun urheilupuistoon rakennetaan kunnon jalkapallostadion myös jossain vaiheessa, jolloin me emme niin kuin tässä vaiheessa halua
tehdä mitään semmoisia toimenpiteitä ja isoja investointeja, jotka niin kuin sulkisi ovea tältä projektilta. Että kyllä me lähdetään siitä, että nämä on niin kuin tietyllä tavalla väliaikaisia asioita, mitä me nyt tuomme sinne ensi kaudelle. Mm, kyllä. Joo, hyvä tarkennus. Ja onko teillä kuitenkin nyt tällä hetkellä ajatus ja suunnitelma ja toive se, että Knistanin kaikki kotiottelut nyt alkavalla veikkausliigakaudella pelataan Oulun kylässä? Kyllä. Ja jos jostain syystä se ei onnistu, niin varakenttänä toimii mikä? No meillä on kaksi vaihtoehtoa siihen pääkaupunkiseudulla. Myrmäki ja Bolt. Myrmäki ja Bolt. Mutta siis en mun mielestä se ei ole niinku vaihtoehto edes. Että niinku tässä on asioita sillä lailla tehty, että Oulun kylässä pelataan. Kyllä. Muutama hyvä kysymys haluan nostaa täältä. Kysytään liittyen tuohon rahoitukseen. Tässä nyt tietenkin ollaan nähty näitä niinku ikäviä esimerkkejä PK-seudulla Hongan ja IFK:n kohtalot tässä näin nyt ihan liiankin tuoreessa muistissa, ja vaikka toivoisit, että näitä ei enää Suomen futiksessa nähdä, niin kysytään, että minkälainen on niin kuin rahoitus, mikä on Knistanin rahoituspohja, ketkä on rahoittajia ja miten taataan semmoinen vakaa rahoitus ja vältetään case Honka tai case Helsingin IFK? No. Luonnollinen kysymys. Me ollaan jo useampi vuosi sitten lähdetty siitä, että me laajennetaan meidän osakeyhtiön omistuspohjaa ja otetaan sijoittajia siihen mukaan. Meillä on 20 osakkeenomistajaa, joista sitten osa on suurempia ja osa on pienempiä. Ja suurimmat omistajat on hyvin sitoutuneita siihen toimintaan, ja ollaan nyt jossain muissa medioissa myös näillä naamoilla sitten, jotka siellä niistä vastaan, niin näytty myös. On niin kuin sitoutunut omistajakunta, jolla on hyvin, hyvin vahva näkemys siitä, että mihin tätä ollaan viemässä. Ja kyllä se niin kuin meidän maailmassa tarkoittaa sitä, että me tiedostamme, että niin kuin pelkästään nämä olosuhdekehitysasiat vaatii merkittäviä investointeja. Me tehtiin viime vuonna 1 000 000 euroa investoinnit siihen, että me saatiin toinen lämmitettävä tekonurmi ja uusittu kenttä paremmalla lämmitysjärjestelmällä ynnä muuta. Ja totta kai me ollaan laitettu meidän edustusjoukkueeseen myös rahaa, jotta se on päässyt tähän, missä se on. Mutta totta kai me teemme investointeja niin, että me myös saadaan niin kuin liiketoimintaa kehitettyä. Ja samalla meidän pitää pystyä kasvattaa koko ajan. Mun mielestä näissä niin kuin Honka ja IFK, mä en niin kuin halua tietenkään heistä alkaa tässä tekemään syväluotavaa analyysiä, mutta kyllä me niin kuin tiedetään, mitkä heidän haasteet on ollut. Ja pyritään niin kuin tekemään asiat meillä fiksummin ja oppia muiden tekemistä virheistä. Totta kai mekin ollaan tehty matkan varrella virheitä. Emme ole tähän päivään tilanteeseen päätty niin kuin sillä, että me olisi jotenkin yksi-kaksi yllättäen niin kuin tipahdettu jostain ykkösestä niin kuin leikkausliigaan. Kyllä tässä on niin kuin vuosia kehitetty asioita ja tehty niin kuin eteenpäin pyrkivää työtä, jossa sitten huomioidaan se, että rahaa pitää tulla myös sisään. Mutta tiedostamme, että tämä on maratoni eikä 100 metrin juoksu, ja pitää siihen olla varautuneet. Kyllä. No, kun puhuit siitä tuossa alussa, että sinne oli sinne Knistanin strategiaa kirjattu, että 2024 tai 5 niin veikkausliiga, niin miltä se strategia näyttää tästä eteenpäin? Te olette kunnianhimoisia ja teillä on se visio, niin mitä Knistan haluaa olla, sanotaan vaikka niin kuin 5 vuoden päästä? No, ensinnäkin me nähdään näin, että me halutaan vakiinnuttaa paikkamme veikkausliigassa, ja siihen meillä on
täysin realistiset mahdollisuudet ja meidän lähtökohta on se, että sinne pitää mennä pärjäämään eikä selviytymään. Ja totta kai tekemällä asioita oikein, niin sitä urheilullista menestystä pystytään saavuttaa ja olisi 5 vuoden päästä, mä uskon, että niistä voitaisiin jopa eurokentillä nähdä tai ennen sitä. Ja nämä voi kuulostaa haihattelulta, mutta me ollaan ihan oikeasti sitä mieltä, kun me tätä hommaa tehdään. Ja tietenkin iso asia on niiden olosuhteiden kehittäminen ja 5 vuoden päähän, niin kyllä meillä pitää olla silloin se, nämä olosuhteet ihan eri tasolla. Ja siihen liittyy tämä projekti, mistä mainitsin, että niitä olosuhteita pitää sinne luoda ja jalkapallostadionia ja muutenkin Helsinki tarvitsee tämmöistä tapahtumapaikkaa, ja missä ihmiset kokoontuu ja nauttii huippu-urheilusta. Iso asia tavallaan olosuhteiden ja urheilun menestymisen lisäksi on kaksi oikeastaan isoa juttu. Toinen on se junioritoiminta. Et meillä on hyvää junioritoimintaa jo nyt, jota harva ymmärtää. Harva myöskään ymmärtää sitä, että kuinka iso seura me ollaan molemmat, jos me ollaan pelaajamäärällä mitattuna 4. suuri veikkausliigaseura tällä hetkellä. Reilusti 1 000 pelaajaa. Niin tavallaan me halutaan sitä seuraa kehittää ja kasvattaa sitä toiminnan tasoa, lisätä kilpailullista menestymistä, jota me nähdään siellä nuoremmissa ikäluokissa nyt. Ihan poikamaajoukkuetasolla Kristianista noustaan jo tänä päivänä. Me halutaan, että siellä on yhä enemmän niitä omia pelaajia. 5 vuoden päästä meillä pitää olla meidän veikkausliigajoukkueessa omia kasvattajia. Ja todennäköisesti on siellä 2-3 vuoden päästä, jos mä katson tällä hetkellä tilannetta. Ja sitten on niinku tavallaan se koko yhteisö vielä isona tekijänä siinä ympäri. Me halutaan olla paitsi tietyllä tavalla leimallisesti Oulun kyläläinen paikallisseura, niin kyllä me nähdään, että pääkaupunkiseudulla tarvitaan tietty vastavoima OIK:lle. Ja hyvässä yhteistyössä tietenkin heidän kanssa halutaan tehdä asioita, mutta olla vastavoima tietyllä tavalla siinä ja sitten olla Pohjois-Helsingin alueella, jossa meillä on enemmän jalkapallon pelaajia kuin missään päin Suomeen ihan tilastojen mukaan, niin me halutaan olla siellä se tietyllä tavalla ykkösseura ja semmoinen, joka kiinnostaa niin pohjois-helsinkiläisiä ja mielellään otetaan vastaan pelaajia ja katsoja kauempaakin. Ehkä tuossa ne pääjutut. No, niin kuin sä sanoit jo tuossa aiemmin, niin tämä on maratoni. Tämä ei tapahdu yhdessä päivässä tai yhdessä vuodessa, vaan tämä on pitkä juoksu päästä sinne, mistä te haluatte olla. Onko sulla kuitenkin semmoinen usko, kun urheilussa on tapana, että asiat ei mene aina sillä tavalla niin kuin toivoisi ja haluaisi? Niin jos ajatellaan, että vuoden päästä Knistan olisikin ykkösliigassa, niin onko sulla kuitenkin vahva usko siihen, että teillä esimerkiksi niin kun siellä omistajissa riittää se niin kun usko ja kärsivällisyys siihen, että jos otetaan yksi askel taaksepäin, niin se voi tarkoittaa 2 eteenpäin? No, kyllä mä siihen vahvasti uskon ja totta kai tämmöinen tilanne on aina mahdollista. Mä itse kokenut sen, että 16 noustiin ykköseen niin kuin monen 10 vuoden rupeaman jälkeen ja tultiin sitten heti 17 kauden jälkeen alas. Ja se opetti paljon itselle niin kuin seurajohtajana, että miten mä teen seuraavalla kerralla asiat eri lailla. Ja se antoi paljon oppia. Mä haluan uskoa, että me ollaan nyt kuitenkin tietyistä asioista jo opittu. Ja me oltaisiin siinä tilanteessa, että me ei tarvitsisi niin kuin murehtia putoamista veikkausliigasta tänä vuonna, mutta sitähän ei koskaan sit loppuviimein tiedä, että maailmassa on monta ihmeellistä asiaa, mutta kyllä niin kuin mä sanoin, että me lähdetään sinne pärjäämään ja selviytymään. Kyllä. Knistanissa ollaan tästä sunkin kanssa joskus aiemmin puhuttu ja olen sen sulle sanonut, että
mikä Knistanissa on hienointa, mikä välittyy saman tien, kun sä tuut sinne Oulun kylään Musta-Pekka-areenalle ottelutapahtumaan, on se semmoinen yhteisöllisyys ja niin kuin monta kertaa on sanonut, että se on pelkällä positiivisuudella sanon aina, että Knistan on kyläseura. Se ei ole tuntunut tavallaan helsinkiläisseuralta, vaan niin kuin Oulun kyläseuralta, mutta niin kuin sä sanoit, niin teidän pitää myöskin kasvaa ja olla jotain muuta kuin sen Oulun kylän oma, vaikka te olette Oulun kylän oma, mutta myös jotain muuta, niin onko ne toisensa poissulkevia asioita, miten sä näet sen? Tuo on niin kuin taas äärimmäisen hyvä kysymys, ja tuota meillä on tosi paljon mietitty, ja vastaus on, että ei ne toisiaan poissulje. Kyllä me sen niin kuin nähdään niin, että meidän pitää olla se tietty identiteetti, joka on se Oulun kyläläinen paikallisseura, mutta samaan aikaan se, miten me itsestämme viestimme muuten ja miten me näymme, kenen kanssa me toimimme, niin kyllä niistä pitää välittyä se, että me ollaan paljon isompia. Ja toisaalta tämä on totta kai meille iso haaste, että meidät mielletään niin paikalliseksi. Eikä tosiaan se, mihin viittasin, että ei ymmärretä, että minkä kokoinen seura me olemme tai muuta. Ja meillä on ne olosuhteet omat ja hienot puitteet sinänsä verrattuna moneen muuhun. Mutta tavallaan tämä askel päästä sieltä vähän niin kuin isompiin ympyröihin lainausmerkeissä, niin on se haaste, mutta että ei ole toistensa poissulkevia, me halutaan pitää se identiteetti ja toisaalta sitten rakentaa se viestinnällisesti ja tekemisten kautta sitä isompaa Knistania. Kyllä. Hyvin sanottu, ja tähän on hyvä alkaa pikkuhiljaa lopettelemaan. Kysyn vielä, että kun tässä toki niin kuin ollaan käyty läpi, niin pitkää päivää tämän kanssa oot tehnyt jo pitkään, onko missään vaiheessa päässyt niin sanotusti nauttimaan työn hedelmistä ja hengähtää, että nyt ollaan jo näin pitkällä tässä matkalla, vai onko se koko ajan se ajatus siellä jossain tulevaisuudessa ja mitä tehdään seuraavaksi ja kehitetään seuraavaksi? No se taisi olla just sinä päivänä, kun tuli päätös tästä Veikkausliigapaikasta lopullinen. Me oli hallituksen kokous ja kyllä mä taisin ensimmäiseksi, kun ovesta tuli sisään, todeta, että niin, että pitäisikö ees puoleksi minuutiksi pysähtyä ja miettiä, että missä nyt ollaan. Että toi on hyvin sanottu, että valitettavan vähän on niitä hetkiä, jolloin sitä ehtii oikeasti pysähtyä ja miettiä. Jotta asioita saa edistettyä ja asioita tapahtuu, niin silloin pitää olla vahvasti katse tulevassa. Ja. Niin kuin tälläkin hetkellä, niin kyllä meillä on isot suunnitelmat ja vahvasti työstetään niitä. Ja ei tässä ole hirveästi ehtinyt pysähtyä. No mutta toivottavasti sitten esimerkiksi siinä kohtaa, kun vihelletään pilliin ja Veikkausliiga-ottelu Knistanin ja oliko Interin välillä käynnistyy ensimmäinen ottelu, se on koko kauden ensimmäinen ottelu silloin heti iltapäivällä, ota semmoinen puolen minuutin nauttiminen siihen, että nyt ollaan tässä ja sitten voi alkaa jännittää, mitä pelissä käy. Täytyy yrittää ja pidetään mielessä. Kyllä. Hei, iso kiitos, että pääsit mukaan. Tämä avasi paljon ja oli kiva kuulla sun ajatuksia ja teidän ajatuksia siitä, millä tavalla Knistania viedään eteenpäin. Ja kaikkea hyvää sinne ja työ jatkuu. Ei muuta kuin tsemppiä Ogeliin ja Kipinälle. Jees, hei, kiitos paljon, että sain olla mukana ja palataan asiaan. Hyvä. Moi. Iso kiitos vielä vierailusta Antti Uusitalolle ja ei muuta kuin vielä kerran kaikkia hyvää Oulun kylää ja Knistanille. Jäämme seuraamaan, miltä tulevaisuus Knistanin kohdalla näyttää. Ja tosiaan pari kuukauden päästä sitten Knistan Suomen korkeimmalla sarjatasolla pitkästä aikaa. Mutta tässä oli keskiympyrästä kaikki tällä kertaa.
Vielä kiitos Jukka Raitalalle ja Antti Uusitalolle. Muistakaahan, että kaikki keskiympyräjaksot tallenteet löytyvät Spotifysta ja YouTubesta. Ja suorat lähetykset puolestaan osoitteessa twitch.tv/keskiympyrä. Joten menkäähän sinne, ottakaa kanava seurantaan. Siellä live-lähetykset ja pääsette kysymään meidän vierailtamme kysymyksiä tuolla chatin puolella. Joten vahva suositus edelleenkin sille. Tässä kohtaa ei muuta kuin oikein paljon kiitoksia seurasta ja palataan pian asiaan. Moi moi!